Kirje hebrealaisille. Ensimmäinen luku. Jumala, joka muinoin, monesti ja monella tapaa, on puhunut isille profeettain välityksellä, on näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan välityksellä, jonka hän on asettanut kaiken perilliseksi ja jonka avulla hän on maailman luonut. Hänen kirkkautensa säteilynä ja hänen olemuksensa kuvana – ja kantain kaikki voimansa sanalla, hän on toimitettuaan puudistuksen synneistämme, istuutunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Hän on tullut enkeleitä niin paljon korkeammaksi, kuin hän on perinnyt jaloman nimen kuin he. Sillä kenelle enkeleistä hän on koskaan sanonut? Sinä olet minun poikani, tänä päivänä sinut synnytin. Ja taas. Minä olen oleva hänen isänsä ja hän on oleva minun poikani. Ja jälleen kun hän tuo esikoisen maailmaan, hän sanoo. Ja palvelkoot häntä kaikki, Jumalan enkelit. Ja enkeleistä hän sanoo. Hän tekee enkelinsä tuuliksi ja palvelijansa tulee liekiksi. Mutta pojasta, sinun valtaistuimesi Jumala pysyy iankaikkisesti ja oikeuden valtikka on valtakuntasi valtikka. Sinä rakastit vannuskautta ja vihastit laittomuutta. Sen vuoksi on Jumala, sinun Jumalasi, voidellut sinua iloöljyllä enemmän kuin osa veljiäsi. Ja sinä, Herra, olet alussa maan perustanut, ja taivaat ovat kättesi tekoja. Ne katoavat, mutta sinä pysyt, ja ne kaikki vanhenevat niin kuin vaate, ja niin kuin vaipan sinä käärit ne kokoon, ja ne muuttuvat, mutta sinä, olet sama, eivätkä vuotesi lopu. Mutta kenelle enkeleistä hän on koskaan sanonut? Istu oikealle puolelleni, kunnes panen vihollisesi jalkaisi asti laudaksi. Eivätkö he kaikki ole palvelevia henkiä, palveluksen lähetettyjä niitä varten, jotka saavat periä autuuden? Toinen luku. Sen vuoksi, on meidän vielä enemmän otettava vaari siitä, mitä olemme kuulleet, jotta emme kulkisi ohi. Sillä jos enkelten välityksellä puhuttu sana oli luja, ja jokainen rikkomus ja tottelemattomuus sai oikeudenmukaisen palkan. Kuinka me pääsemme pakoon, jolle me välitä tuosta niin suuresta pelastuksesta, jota Herra ensimmäisenä julisti, ja jonka sen kuulijat osoittivat meille todeksi? Kun Jumala yhdessä todisti tunnusteilla ja ihmeillä ja moninaisilla voimateoilla ja jakamalla pyhää henkeä tahtonsa mukaan. Sillä enkelten valtaan hän ei alistanut tulevaa maailmaa, josta puhumme, vaan joku on jossain todistanut sanoen, mikä on ihminen, että häntä muistat, tai ihmisen poika, että katsot hänen puoleensa sinä teit hänet vähäksi aikaa enkeleitä halvemmaksi. Kirkkaudella ja kunnialla sinä hänet seppelöitsit. Asetit hänet hallitsemaan kättesi tekoja. Alistit kaikki hänen jalkansa alle. Sillä alistaessaan kaikki hänen valtaansa. Hän ei jättänyt mitään hänen valtaansa alistamatta. Mutta nyt emme vielä näe kaikkia hänen valtaansa alistetuksi. Mutta me näemme Jeesuksen hänen kuolemansa kärsimyksen vuoksi Kirkkaudella ja kunnialla seppelöitynä hänet, joka vähäksi aikaa oli tehty enkeleitä halvemmaksi, jotta hän Jumalan armosta kaikkien puolesta maistaisi kuolemaa. Sillä hänen, jonka vuoksi kaikki on ja jonka ansiosta kaikki on, sopi saattaessaan paljon lapsia kirkkauteen, kärsimysten avulla tehdä heidän pelastuksensa päämies täydelliseksi. Sillä sekä hän, joka pyhittää, että ne, jotka pyhitetään, ovat kaikki yhdestä. Mistä syystä hän ei häpeä kutsua heitä veljiksi, sanoessaan. Julistan nimeäsi välilläni, laulan sinulle ylistystä seurakunnan keskellä. Ja taas, panen luottamukseni häneen. Ja taas, katso minä ja lapset, jotka Jumala on minulle antanut. Koska siis lapsilla on liha ja veri, Tuli hänkin niistä samalla tavoin osalliseksi, jotta hän kuolemallaan kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on paholaisen, ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämän olivat orjuuden alaisia. Sillä ei kai hän ota huomaansa enkeleitä, vaan Abrahamin jälkeläiset hän ottaa huomaansa. Sen vuoksi hänen oli kaikessa tultava veljensä kaltaiseksi, jotta hänestä tulisi laupias ja uskollinen ylin pappi suhteessa Jumalaan, hyvittääkseen kansan synnit. Sillä koska hän itse on kärsinyt kiusattuna, hän voi kiusattuja auttaa. Kolmas luku. Sen vuoksi, pyhät veljet, jotka olette taivaallisesta kutsusta osalliset, kiinnittäkää mielenne tunnustuksemme apostoliin ja ylimpään pappiin Jeesukseen, joka on uskollinen asettajalleen niin kuin Mooseskin koko hänen huoneissaan. Sillä hänet on katsottu suuremman kirkkauden arvoiseksi kuin Mooses. Samoin kuin huoneen rakentajan kunnia on suurempi kuin huoneen. Jokainen huone on näet jonkun rakentama, mutta kaiken rakentaja on Jumala. Mooses. Tosin oli palvelijana uskollinen koko hänen huoneessaan todistukseksi siitä, mitä tultaisiin puhumaan. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana ja hänen huoneensa olemme me, jos loppuun asti säilytämme lujana toivon Suomen rohkeuden ja kerskauksen. Sen vuoksi, niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne niin kuin katkeroituksessa kiusauksen päivänä autiomaassa, jossa isänne minua kiusasivat ja koettelivat, vaikka näkivät tekojani 40 vuotta. Sen vuoksi vihastuin tuohon sukupolveen ja sanoin, aina he eksyvät sydämessään, eivätkä he ole teitäni tunteneet. Niin minä vihassani vannoin, he eivät pääse lepooni. Katsokaa veljet, ettei vain kenelläkään teistä ole paha epäuskoinen sydän, joka luopuu elävästä Jumalasta, vaan kehoittakaa toisianne joka päivä, niin kauan kuin sanotaan, tänä päivänä, jotta kukaan teistä synnin pettämänä paatuisi, sillä me olemme tulleet osalliseksi Kristuksesta, kunhan vain säilytämme alkuperäisen luottamuksemme lujana loppuun asti. Kun sanotaan Tänä päivänä, jos kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämeänne niin kuin katkeroituksessa. Ketkä siis kuultuaan katkeroittivat hänet? Eivätkö hän kaikki, jotka Mooseksen johtamina olivat lähteneet Egyptistä? Mutta keihin hän oli vihastunut neljäkymmentä vuotta. Eikö niihin, jotka olivat syntiä tehneet, joiden ruumiit kaatuivat autiomaahan? Ja keille hän vannoi Etteivät he pääse hänen lepoonsa, jollei niille, jotka olivat olleet tottelemattomia. Niin näemme, että he epäuskon vuoksi eivät voineet päästä siihen. Neljäs luku. Varokaamme siis, koska lupaus päästä hänen lepoonsa pysyy voimassa, ettei kukaan teistä, osoittautuisi jälkeen jääneeksi. Ilosanomaan näet julistettu myös meille niin kuin heillekin, mutta julistuksen sana ei hyödyttänyt heitä, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Sillä me, jotka tulimme uskoon, pääsemme lepoon niin kuin hän on sanonut. Niin minä vihassani vannoin, he eivät pääse lepooni, vaikka hänen tekonsa olivat valmiina maailman perustamisesta asti. Sillä jossain hän on sanonut seitsemännestä päivästä näin. Ja Jumala lepäsi seitsemäntenä päivänä kaikista teoistaan. Ja tässä taas he eivät pääse lepooni, koska siis pysyy varmana, että muutamat pääsevät siihen, ja ne, joille ilosanoma ensin julistettiin, eivät pääse siihen tottelemattomuuden vuoksi, niin hän taas määrää tietyn päivän, tämän päivän sanomalla Daavidin suulla niin pitkän ajan jälkeen, niin kuin on sanottu. Tänä päivänä, jos kuulet hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne. Sillä jos Joosua olisi saattanut heidät lepoon, niin hän ei sen jälkeen olisi puhunut toisesta päivästä. Niin on siis Jumalan kansalle sapatin lepo tallella. Sillä joka on päässyt hänen lepoonsa, on saanut levon teoistaan. Hänkin niin kuin Jumala omistaan. Ahkeroikaamme siis päästä siihen lepoon, jottei kukaan lankiaisi seuraamaan samaa tottelemattomuuden esimerkkiä. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee läpi, kunnes se erottaa sielun ja hengen sekä nivelet että ytimet ja on sydämen ajatusten ja aikeiden tuomitsija, eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Kun meillä siis on suuri ylimpappi, läpi taivasten kulkenut Jeesus, Jumalan poika, niin pitäkäämme kiinni tunnustuksesta, sillä meillä ei ole sellainen ylinpappi, joka ei voi sääliä heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattuna samalla lailla kuin me, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen vuoksi uskalluksella armon istuimen eteen, jotta saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Viides luku. Sillä jokainen ylimpappi ihmisten joukosta otettuna asetetaan ihmisten puolesta toimimaan Jumalan edessä, jotta hän uhraisi lahjoja ja uhreja syntien vuoksi, ja hän voi säälien kohdalla tietämättömiä ja eksyviä, koska hän itsekin on heikkouden alainen. Tämän heikkoutensa vuoksi hänen täytyy samoin kuin kansan puolesta, niin myös itsensä puolesta uhrata syntien vuoksi. Eikä kukaan sitä arvoa itselleen ota vaan Jumala kutsuu hänet niin kuin Aaroninkin. Niinpä ei Kristuskaan kirkastanut itseään tullakseen ylimmäksi papiksi, vaan hän, joka sanoi hänelle, Sinä olet minun poikani, tänä päivänä sinut synnytin. Niin kuin hän myös toisessa paikassa sanoo, Sinä olet pappi iäti, melki järjestyksen mukaan. Lihansa päivinä hän kovalla huudolla ja kyynelillä uhrasi sekä rukouksia että anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja häntä kuultiin hänen Jumalan pelkonsa vuoksi. Vaikka hän oli poika, hän oppi kuuliaisuuden siitä, mitä kärsi. Ja tultuaan täydelliseksi hän tuli iäisen autuuden aikaan saajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. Hän, jota Jumala nimittää ylimmäksi papiksi... Melki Seedäkin järjestyksen mukaan. Tästä meillä on paljon puhumista ja sitä on vaikea selittää, koska olette käyneet hitaiksi kuuntelemaan. Sillä te, joiden ajan puolessa pitäisi olla opettajia, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan Jumalan sanojen ensimmäisiä alkeita ja olette käyneet maitoa tarvitseviksi eikä vahvaa ruokaa. Sillä jokainen, joka nauttii maitoa, on kokematon vannuskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Mutta vahva ruoka on täysi-ikäisiä varten, niitä varten, joiden aistit tottumuksesta ovat harjaantuneet sekä hyvän että pahan erottamiseen. Kuudes luku. Jättäkäämme sen vuoksi Kristuksen opin alkeet ja jatkakaamme kohti täydellisyyttä, Laskematta uudestaan perustusta, johon kuuluu mielenmuutos kuolleista töistä ja usko Jumalaan, oppikasteista ja kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylös nousemuksesta ja iäisestä tuomiosta. Ja näin teemme, jos vain Jumala sallii. Sillä mahdotonta on niiden, jotka kerran ovat valistetut ja taivaallista lahjaa maistaneet ja pyhästä hengestä osalliseksi tulleet ja maistaneet Jumalan hyvää sanaa ja tulevan maailmana ja voimia, ja jotka ovat luopuneet, taas uudistaa mielenmuutokseen, koska he itselleen ristiin naulitsevat Jumalan pojan ja saattavat hänet häväistäväksi. Sillä maa, joka imee itsensä sen päälle usein tulevan sateen ja tuottaa sadon hyödyksi niille, joita varten sitä viljelläänkin, saa siunauksen Jumalalta mutta joka tuottaa orjan tappuroita ja ohrakkeita, on kelvoton ja lähellä kirousta, ja sen loppuna on polttaminen. Mutta teistä, rakkaat, uskomme sitä, mikä on parempaa, ja kuuluu pelastukseen, vaikka puhummekin näin. Sillä Jumala ei ole väärämielinen, niin että hän unohtaisi tekonne ja rakkauden työnne, jota olette osoittaneet hänen nimeään kohtaan, kun olette palvelleet pyhiä ja vielä palvelette. Mutta haluamme hartaasti, että kukin teistä osoittaa loppuun asti samaa intoa, mitä tulee toivon täyteen varmuuteen, jottei teistä tulisi velttoja, vaan niiden seuraajia, jotka uskoja ja avulla perivät sen, mikä on luvattu. Sillä annettuaan Abrahamille lupauksen, Jumala vannoi itsensä kautta, koska hänellä ei ole ketään suurempaa, jonka kautta vannoa, ja sanoi, Totisesti siunaamalla minä sinut siunaan, ja enentämällä sinut enennän. Ja niin Abraham kärsivällisesti varottuaan sai sen, mikä oli luvattu. Sillä ihmiset vannovat suuremman kautta ja vala on heille vahvistukseksi kaiken vastaväitteen loppu. Sen vuoksi että Jumala vielä tehokkaammin tahtoi lupauksen perillisille osoittaa muuttumattoman päätöksensä. Hän vakuutti sen valalla, jotta me kahden muuttumattoman asian nojalla, joissa Jumalan oli mahdotonta valhetella, saisimme voimallisen kehotuksen. Me, jotka olemme paenneet pitämään kiinni edessä olevasta toivosta. Se toivo on meille, ikään kuin sielun ankkuri, varma ja luja, ja se ulottuu esiripun sisäpuolelle asti, jonne Jeesus edellä juoksijana meidän puolestamme on mennyt, tultuaan ylimmäksi papiksi, Melkisedekin järjestyksen mukaan, ikiajoiksi. Seitsemäs luku. Sillä tämä Melkisedek oli Saalemin kuningas, Jumalan korkeimman pappi. Hän meni Abrahamia vastaan tämän palatessa kuninkaita voittamasta ja siunasi hänet. Ja Abraham antoi kymmenykset kaikesta hänelle, joka suomennettuna on ensin vannuskauden kuningas ja sitten myös Saalemin kuningas. Se on rauhan kuningas. Hänellä ei ole isää, ei äitiä, ei sukua, ei päivien alkua eikä elämän loppua – vaan Jumalan pojan kaltaiseksi tehtynä hän pysyy pappina ainiaan. Nähkää kuinka suuri hän on, jolla itse kanta isä Abraham antoi kymmenykset saalistaan. Onhan niillä Leevin pojista, jotka saavat pappeuden käskylain mukaan ottaa kymmenykset kansalta, se on veljiltään, vaikka nämä ovatkin Abrahamin kupeista lähteneet. Mutta hän, jonka suku ei ole peräisin heistä, otti kymmenykset Abrahamilta ja siunasi sen, jolla oli lupaukset. On kuitenkin täysin kiistatonta, että vähäisempi saa siunauksen arvokkaammalta. Ja täällä kuolevaiset ihmiset ottavat kymmenyksiä, mutta siellä se, jonka todistetaan elävän. Mutta Abrahamin välityksellä, niin sanoaksemme, on Leevikin, joka ottaa kymmenyksiä, joutunut maksamaan kymmenyksiä. Sillä hän oli vielä isänsä kupeissa, kun Melkisedek meni tätä vastaan. Jos siis täydellisyys olisi saatu leiviläisen pappeuden avulla, sillä sen perusteella kansa on saanut lain, miksi oli vielä tarpeen, että nousi toinen pappi Melkisedekin järjestyksen mukaan, eikä tullut nimitetyksi Aaronin järjestyksen mukaan? Pappeuden muuttuessa tapahtuu näet välttämättä, Lainkin muutos. Sillä hän, josta tämä sanotaan, oli toista sukukuntaa, josta ei kukaan ole alttaritointa hoitanut. On näet yleisesti tunnettua, että Herramme on noussut Juudasta, jolle sukukunnalle Mooses ei pappeudesta mitään puhunut. Tämä on vielä paljon selvempää, kun nousee toinen pappi, Melkiseidäkin kaltainen, joka ei ole tullut lihallisen käskyllain mukaan vaan katoa mattoman elämän voimasta. Sillä hän todistaa, sinä olet pappi iäti melkisehdäkin järjestyksen mukaan. Entinen käsky näet kumotaan heikkona ja hyödyttömänä, sillä laki ei tehnyt mitään täydelliseksi, mutta sijaan tulee parempi toivo, jonka perusteella me lähestymme Jumalaa. Ja samoin kuin tämä ei tapahtunut ilman valan vannomista, sillä nuo ovat tulleet papeiksi ilman valan vannomista, mutta tämä sen vannomalla valalla, joka sanoi hänelle: Herra on vannonut, eikä ole katuva, sinä olet pappi ieti. Niin on Jeesus tullut paremman liiton takajaksi. Ja noita pappeja on ollut monia, koska kuolema ei sallinut heidän pysyä, mutta tällä on katoamaton pappeus, koska hän pysyy iäti. Sen vuoksi hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumala luot tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestaan. Sellainen ylinpappi meille sopikin, pyhä, viaton, tahdaton, syntisistä erotettuja taivaita korkeammaksi tullut, jonka ei joka päivä ole tarvis niin kuin ylipappien ensin uhra tai uhreja omien syntiensä vuoksi ja sitten kansansyntien, sillä tämän... Hän teki kerta kaikkiaan, uhdatessaan itsensä, sillä laki asettaa ylipapeeksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja, mutta valan sana, joka annettiin lain jälkeen, asettaa pojan ikiajoiksi täydelliseksi tulleen. Kahdeksas luku. Mutta pääkohta siinä, mitä puhumme, on tämä. Meillä on sellainen ylimpappi, joka on istutunut majesteetin valtaistuimen oikealle puolelle taivaissa, palvellakseen kaikkein pyhimmässä ja siinä oikeassa majassa, jonka on rakentanut Herra eikä ihminen. Sillä jokainen ylimpappi asetetaan uhraamaan sekä lahjoja että uhreja, jonka vuoksi on välttämätöntä, että tälläkin on jotain uhrattavaa. Jos hän siis olisi maan päällä, hän ei olisikaan pappi, koska jo on pappeja, jotka lain mukaan uhraavat lahjoja ja jotka palvelevat siinä, mikä on taivaallisen kuva ja varjo, niin kuin Moosekselle ilmoitettiin, kun hän aikoi valmistaa majan. Sillä Jumala sanoi, katso, että teet kaikki sen mallin mukaan, joka näytettiin sinulla vuorella. Mutta tämäpä on saanut osakseen niin paljon ajaloman viran, kuin hän on myös paremman liiton välimies, liiton, joka on perustettu paremmille lupauksille. Jos näet tuo ensimmäinen liitto olisi ollut moitteeton, ei toiselle olisi etsitty sijaa. Sillä moittien heitä hän sanoo. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin teen Israelin huoneen ja Juudan huoneen kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa, jonka tein heidän isänsä kanssa sinä päivänä, kun tartuin heidän käteensä, viedäkseni heidät pois Egyptin maasta sillä he eivät pysyneet liitossani, enkä minä heistä huolinut, sanoo Herra. Sillä tämä on se liitto, jonka teen Israelin huoneen kanssa niiden päivien jälkeen, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämiinsä, niin olen heidän Jumalansa ja he ovat kansani. Eikä heistä kukaan opeta lähimmäistään, eikä kukaan veljään sanoen, tunne Herra, sillä jokainen heistä pienimmästä suurimpaan tuntee minut. Sillä olen oleva armollinen heidän vääryksiään kohtaan, enkä heidän syntejään enää muista. Sanoessaan uuden, hän on julistanut ensimmäisen liiton vanhentuneeksi. Mutta mikä vanhenee ja ikääntyy, on lähellä häviämistään. Yhdeksäs luku. Niin oli tosin ensimmäiselläkin majalla Jumalan säännöt ja maallinen pyhäkkö. Oli näet valmistettu maja, etumainen, jossa oli sekä lampun jalka että pöytä ja näkyleivät. Sitä sanottiin pyhäksi, mutta toisen esiripun takana oli maja nimeltään kaikkein pyhin. Siinä oli kultainen suitsutusalttari ja liiton arkki, yltympäri kullalla päällystetty jos oli kultainen mannaa sisältävä astia ja aaronin versonut sauva ja liiton taulut, ja arkin päällä kirkkauden kerupit varjostamassa armoistuinta. Näistä ei ole nyt tarpeen puhua kustakin erikseen. Kun nyt nämä on näin järjestetty, menevät papit joka aika etumaiseen majaan ja toimittavat Jumalan palvelusta. Mutta toiseen majaan menee ainoastaan ylin pappi kerran vuodessa, ei ilman verta, jonka hän uhraa omasta puolestaan ja kansan tahattomien syntien puolesta. Näin pyhä henki osoittaa, että tie kaikkein pyhimpään ei ole vielä tullut ilmi niin kauan kuin etumainen maja yhä on olemassa. Tämä on nykyistä aikaa tarkoittava vertauskuva, jonka mukaan uhrataan sekä lahjoja että uhreja, jotka eivät voi tehdä Jumalan palveluksen toimittajaa omalta tunnoltaan täydelliseksi, ainoastaan ruokien ja juomien ja erilaisten pesujen ja lihan sääntöjen perusteella, jotka ovat voimassa oikean järjestyksen aikaan asti. Mutta kun Kristus tuli tulevaisen hyvän ylimmäksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsin tehty, ei siis tätä luomakuntaa, meni ei kaudisten ja vasikkain veren turvin, vaan oman verensä nojalla kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iäisen lunastuksen. Sillä jos härkä ja kaudisten veri ja hiihon tuhka saastaisen päälle vihmottuna pyhittää lihan puhtauteen, kuinka paljon enemmän Kristuksen veri, hänen, joka iäisen hengenvaikutuksesta uhrasi itsensä viettomana Jumalalle, on puhdistava oman tuntonne kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ja sen vuoksi hän on uuden liiton välimies, jotta, koska hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaisista rikkomuksista, ne, jotka ovat kutsutut, saisivat luvatun iäisen perinnön. Sillä missä on testamentti, siinä on sen tekijän kuolema osoitettava. Sillä testamentti on pätevä kuoleman perusteella, koska se ei milloinkaan ole voimassa tekijänsä eläessä. Sen vuoksi ei ensimmäistäkään liittoa verettä vihitty, sillä julistettuaan kaikelle kansalle kaikki käskyt lain mukaan. Mooses otti vasikkaa ja kaudisten veren, ynnä vettä ja purppura villaa ja isoppia, ja vihmoi sekä itse kirjan että kaiken kansan sanoen. Tämä on sen liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt. Samoin hän vihmoi verellä majankin ja kaikki Jumalan välineet ja lain mukaan puhdistetaan miltei kaikki verellä, eikä ilman veren vuodatusta ole anteeksi antoa. On siis välttämätöntä, että taivaallisten kuvat tällä tavoin puhdistetaan, mutta itse taivaalliset paremmilla uhreilla kuin nämä. Sillä Kristus ei mennyt käsin tehtyyn kaikkein pyhimpään, joka on oikean kuva, vaan itse taivaaseen, nyt ilmestyäkseen Jumalan kasvojen eteen meidän hyväksemme, eikä uhratakseen itsensä monta kertaa, niin kuin ylin pappi joka vuosi menee kaikkein pyhimpään vierasta verta mukanaan. Sillä muuten hänen olisi pitänyt kärsiä monta kertaa maailman perustamisesta asti, mutta nyt hän on yhden ainoan kerran ilmestynyt maailman aikojen lopulla poistaakseen synnin uhraamalla itsensä. Ja samoin kuin ihmisten on määrä kerran kuolla, mutta sen jälkeen tulee tuomio. Samoin Kristuskin, kerran uhrattuna kantaakseen monien synnit, on toistamiseen ilman syntiä, ilmestyvä pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat.